Kohdejärvi lähestyy. Vajaa kilsa, niin lähdetään siihen leiriä. Siinä ollaankin sitten 2 yötä. Kalastellaan ihan huolella tätä. Tai näitä vähän isompia vesistöjä. Nyt aletaan olla jotakin 31 kilsaa tulee sitten autolta tuonne meidän leiriin. Et sitä kauemmassa ei enää mennä. Sitten pari yötä tässä ja sitten lähdetään valumaan autolle takaisin. 2 yötä ollaan vielä sitten paluumatkalla jossain. Siellä ne horisontissa siintää. Täältä päin laskee joki tuohon ensimmäiseen järven. Jäähän se siihen jokivarteen yöksi. Ajateltiin, että katsotaan siitä semmonen hyvä leiripaikka, josta pääsis jostakin läheltä pääsis myös tuon joen ylikö. Haluttais kalastaa noiden järvien välissä olevaa jokia tuolta oikealta puolella. Nyt odotukset on kovat. Ei ole vielä yhtään yli 50 kalaa saatu tältä reisulta. Että jätkät melkein niinkö ihan hiina, ettei lähde niinkö juoksuun tää kävely. Semmonen on tahti. Joo, toiveissa olisi, että siellä olisi vähän isompaa taimenta ja harjusta ja jopa rautua, näin ne huhut kertoo. Sinne saatiin joen varteen leiri pystyy. Nyt ne Kohdejärvet on tuossa ihan pienen matkaa tuossa alapuolella. Siellä sitten käydään kalassa, mutta pitäähän se nyt tää itse joki tästä kopasta ensin. Aika pusikkoiselta näyttää. Mutta on siinä onneksi nyt näyttää, että siinä on vettä ihan hyvin. Tuonneko pääsis tonne vuolampien virtojen ääreen. Ja aurinkokin tuli niinkö tilauksesta. Oho. Aha. Mä vois siitä. Joku isompi kävi jokin. Se on kiinni. Nyt se on kiinni. Ihan hyvää kalaa! Harjus! Kävi kerran kiinni tossa ja sitten mulahti tossa rantaveessa aivan perässä. Hieno paikka. Wow. Mahtava.
Elä messin. Rantapusikko. No. Mitäks sä oot? Tuuppas nyt sitten haa. Ei, se jäi tonne kivenkolloon ja irtos sinne. No niin, sehän oli kova taistelija. Harjus vei tämän taiston. Kohtuu vaikeakulkuista tää jokivarsi. Helpompi olisi kahluukamppella mennä tää jokia pitkin. Missä? Jaa. No niin, jes, 50 rikki. Mitä? Niinkö? Oikein vanha näkyy se jahtaa. Ota haukiko se jahtaa. Mä pystynkö vähän näin? Oikein vanha. Niinkö? Joo. No ei se niin ihan pieni. Nyt se onkin. Nyt on. Nyt on muuten. Taimen. Onko taimen? Taimen se on. Onko? Eikö sillä tuolla mitä mua jää? Mutta makia tietää, että tässä on taimen. Jes! Meikällekin kunnon taimen. No, kunnon ja kunnon. Joo. Ei se mun mielestä iso. Oliko isompi? Mikä täällä? Kauhia mölly. Mitä se heittää? Ui hirveä. Haluatko punnita? Aivan mahtava kala. Kyllä komia kala. Älytön. Kävi pinnassa tuossa, näkyy noita heiniä, niin mä heitin lottopeteeseen, niin se ensin yritti. Ensin kävi molauttaa ja lähti jahtaa ja sitten otti kiinni. Voi älytön. Siinä oli UL-keppi, sanotaanko niin, alkoi jo momentti loppumaan. Vitsi makii. On ja noin tumma. Siis kerta kaikkiaan tumma kala. Niinkö vertaa näitä, niin nämä on. Niin. Vaikka tääkin on hieno. Tuo semmonen, että saan tästä niinku kulletus. Älytön. Nyt on taimensoppa värkki. Tai nuotiolla laittaa. Niin joo, kyllä me tänään taidetaan tehdä. Tulee. Kyllä nyt menee 50 rikki. Jumpella on joku valtava harjus, kiitto. Ei se on Jumpela harjus, se on ylimetrinen hauki tuolla.
Nikola sama. Onko se iso? Ei, tää on joku Parin kiloa. Oi älyt. Sinne se hävisi Jumppe sen hauen kanssa. Se lähti haukipuskeen. Eikä jäänyt se tuo takas. Ja mennään niinkö Matkakoskella miehet lohenkaan. Nyt meni siimat pois. Tekemätön paikka. Hauen pyytäjä. Ei sille mahtanut mitään. Ei sille voi elivaan valtaa vaan. Kato, kun tuolla on heinistä noin lähellä. Joo. Ei. Ei tuolla toisen järven rannalla, se on aivan heinää tänne, tuohon pääsee heittämään. Joo. Jaa. Kun tänne menee varmaan pitemmän. Eikö oo mahtavaa taimen? Tää on kyllä koko reissulle niinku Kannatti tulla tänne asti. Huomenna vielä täyspäivää. Mitähän tästä tulee? Tää on hullu kala. Saisko Jaakko D leikattua? Onko sulla minkälainen puu? Tarvitsetko sä Tero? Vähän tuoli. Tarvitsetko Tero? Saa nähdä tuoli. Ei se kyllä pitää. Tuohan se on lähettynyt. Saa nähdä päivää. Se on. Mitä? tuo menisi tosta joen yli ja vähän tuohon ylemmäs kävelisi tuolla Ylängöllä. Tonne noin kävisi tuon niinku jokisuun. Ei tämän joen jokis. Niin. Joo, sehän näytti Niin, aika pusikkoilta tuosta eteenpäin. Kyllä. Se toinen puolikin tuo loppuun pusikkoon. Ja se kyllä valtavaa se pusikko. Sehän voisi olla semmonen illanretki. Se voisi olla illanretki. Taimenpastat on syöty. Joo. Tiskit on tiskattu ja hätäiseen pitää kuumat kahvit pitää, kun miehet on niin. Ei päiväunia kerkeä. Se jotenkin tuo Jaakonkin sielu rauhoittua ihan selvästi. Ei ole kiire enää mihinkään. Ei. Mihin teillä on? Mutta on se hyvä, kotimatka menee paljon jouhevammin, kun ei tarvii joka lätähkyä käydä hei. Niin joo. Mahat on täynnä sapuskaa ja kello on 8:30. Lähdetään iltakalalle. Haluaa käydä heittää hauen. Jumppe, sä haluat se haukipesi. Täällä on jumpena Kato, siellä on ensimmäisessä poukamassa on kilonen, sitten on kakkonen, sitten on Sinne. Jokisuulle. Ei, mä en tommosia krokotiileja Ai tämä haukihomma nyt lasahtaa jumpeen. Olihan se vähän semmonen kahden kuninkaan Siitä tuli kohtaaminen. hyvää tekstiä. Tää hetken tuntuu, että mä oon tässä niinku ohjaksissa ja sitten se lähti. Se vielä lähti siitä pusikosta, niin se nasahti siinä. Mollesjärveen ensiheitot yhtä aikaa. Oottako mä vähän kelaan vauhtia? Joo, N, Y, T, nyt! Jai, pusikosa! Eka heitto. Ei se nyt ihan pieni. Ihan pieni on. Hyvähän se on. No ja syödy syvälle. Tällä uistimella eka kala. Ikinä. Joo. Semmonen niinku hopean värinen. Nikola on harjussa.
irti. Kyllä haavia. Toivottavasti on harri eikä hauki. Onko se hauki? Taitaa se olla hauki. On se. Hirviää. No ei se nyt. Oi! Mahu ees haavi. Minkä rokotiili sä oot saanut sinne Siimon päähän? Oliko se otti kiinni, niin uppo tutkinta lavasta näin, että pikkuhiljaa se lähtee niin tulee eteenpäin ja sitten lähetti. Tää oli aivan, no ei tuo aivan pieni haukku. Ei, kunnon krokooti. On se aika iso haukku. Tee sille jotakin. Ei enää lähde mihinkään. Tänne vaan. Sörketäänkö se tuolla haavilla? Tuppa pönkähän se jollakin. Mä haluan vaan mitään, mutta mä haluan tuon uistimen. Anna tulla, ei se tuo. Ei se tuo syöty. Etäpä sitä kaveria. Pyrstö näkyy. Otapa pihelläkin, että mikä siellä on. Siellä on harjus. Harjukselta se näyttää. Harjus. Eikä ole mikään pieni harju. Kato, kun on täällä. Niin. On kyllä rapia nahka. Nyt on rasva kohdalla. Jauhelihan munakas. Jospa se sillä lähtis tämä päivä käyntiin. Joo, ja ainakaan jauhelihasta on kiinni. Sitä on niin reilusti, että sitä pitää laittaa joka ruoka. Huomenta. Käydään vähän, että saa lähijoilla kalassa. Kyllähän se makiasti nukkuu. Samassa paikassa pidetään leiri myös ensi yön, niin Lepponen nyt saa vaan tässä chillailla ja kalastella. Ei tarvi purkaa tota leiriä välissä mihinkään. Seuraava reissu pitää kyllä tehdä viikko 2 myöhemmin. Ois mahtavaa, kun nämä ois kypsi. Tästä se Jaakko sai sen taimenen. Tuosta se menee tommonen heinikkä tuossa. Tommonen rantu menee tossa. Niin siitä vierestä. Uusi päivä. Katsotaanpa onko täällä tänään ketään kotona. Tämmönen oranssi sitä kaniintsonkerista tehty ja peurankarvasta tuohon tuommoinen kaulus ja sitten tämä kuppi tässä niin vähän painoa. Oliivi tuo runko. Hauki. Ei joka
pystystä kiinni. Mitä ihmettä? On se iso harjus. Lähdetään uimaan. Miten se nuija mahdollista koukuttaa sitä pystystä? Joo. Tämä on hauki tää. Onneksi ei oo se jumpen metrinen. No ei tämäkään hevillä haavima. No niin, mehän jatkaa. Se ihme, jos tässä ei olekaan. Tuossa rannan tuntumassa hyppäsi joku isompi kala ilma. Kans se jumpea hauki. Ei tuo kyllä niin iso. Ihan kerennyt nähdä, että mikä se oli. Se on se syöksy, se otti, että olisiko se kuitenkin auki sitten. Voihan se olla tanekin. Olisi makia mennä heittää sinne, mutta ei pääse näillä kumisilla. Tuossa vähän aikaa sitten niin kävi aika iso molaus tuossa reunassa. Tossa on tuo pusikko, niin siitä 5 metriä alaspäin. Harjus se taitaa. Päiväunet on nukuttu ja illan kalaveet on tuolla ja leiri jäi tuonne taakse. Lähdettiin Jumpen kanssa vielä viimeinen ilta, kun ollaan näillä isoilla vesillä, niin yksi jokipätkä kalastaa. 2 isoa vettä ja niiden välissä menee aika iso joki ja siinä on muutama koskikin. Käydään se kattoo. Luulisi olevan isoa kalaa, kun siinä on tosiaan kyllä kaloilla syönnösaluetta joen molemmin puolin. Ja paljon heti. Vielä kilometri, niin ollaan siinä. Jos on ollut hienoja kalapaikkoja tässä matkalla, niin tämän takia tänne
Tämä on kyllä se suuri syy, miksi tänne lähdettiin vaeltaa. Ai että, hyvältä näyttää. Vähän pelättiin, että minkälaisia nuo rannat, että onko yhtä pusikkoisia kuin tuossa ylempää, mutta näyttää, että ei oo. Ihan tosi helppo kalastaa ja hyvä tällä perhollakin kalastaa. Kello on 6:10. Ainakin se 6 tuntia piiskataan tuota. Että ai. Kyllä polttelee. On se hieno fiilis, kun pääsee aina tänne Kohdejoelle. Nyt ollaan kauimmaisessa pisteessä ja katsotaan mitä ilta tuo tullessa. Hienon näköinen on kyllä joki. Siitä se lähtee. Menen tonne Töyräämpään. Onkohan tää kuin matalaa vielä? Paikoi on kyllä vähän, näyttää tossa, mutta... Ai. Peruskoo harjus sieltä niskalta, ensimmäinen kala. 4,7 niin kuin kaikki muukki. Onneksi vähän kärkiä siitä. On se ainakin tuhrisa kunnossa. Oh. Nyt on hyvä kala. Nyt on hyvä kala. Onko Taneli? En tiedä. Tulee niitä virrastakin sieltä. Tulee. Ja yllättävän matalasta. Joo. Hetken jo luultiin, että oisko taimen, mutta melko tuhti harris on tää. Vähän tai. Pahasti näyttää siltä, että kohta tulee vettä. Laitoiko sä sun rinkkaa sadesuoi? Irtos, vitsi. Nyt onkin. Irtos. Ettäkö ei pysynyt. Nyt pysy. Nyt pysy. Nyt pysy. On nätti kala. Ai että. Nyt alaspäin. Siellä on niin paljon kiinnostavaa vettä, että ei voi jäädä. Ei malta, vaikka kuin on hyvä paikka. Pakko on mennä eteenpäin. Mennäänkö kerralla? Mä katsoin, että kun tuossa tuo kapeenee, että olisiko siinä jo syvemmästi vettä. Joo, mennään takana. Niin. Ai että.
Kyllä se kuuluu. On siinä ihan vuolaampi koski. Haukisuvanto tai taimensuvanto tai jatkaako harjus vielä enemmistönä? Kohta se selviää. Jumppe menee tonne toiseen liukuun ja mä rupean paukuttaan tätä. Katsotaan. Ai että on kyllä hyvän näköinen suvanto. Turha tähän on jäähäkkä, ei sitä tuu mitään. Nyt sonkii. Nyt sonkii. Onko se toi? Onko se taimen? On! Yes! Hieno kala. Ai se. Onko se? Saapa nähdä löytyykö se taimenpaikka. On siinä muuten useampiko ainakin kaloja, en tiedä onko taimenia, kun mulla oli ensimmäisen kerran seuras tossa, niin samalla tuossa kävi pintakäynti tuossa. Täytyy siinä olla enemmänkin kalaa. Potku on kyllä tihiä, oisko tane? Harjus tää taitaa. Mä katsoin sitä edellistäkin kyllä todella pitkää harjukseksi. Ei se jotenkin se on niin tuossa tummaa kiviä vasten, niin ei kyllä vilahti sininen evä, että kyllä tämä on varmaan harri. Kova on jurottamaan. On se harri. Nyt oisko se nyt jo enemmän kuin 50? Joo. 5,3,5. Nyt on jumpella kala kiinni. Voi hauki, vihernieriä. Onko iso? Pejo irti. Ne menee sitten lukkoon, kun painaa tuohon. Ois tuon mittainen taimen. Kyllä se sieltä vielä tulee. Tähän se nyt loppuu joki. Aika hidasvirtaisena se tuolta tulee tähän järveen. Siinä on tämmönen saari, se haarautuu. Tuo saaren molemmin puolin se
laskee tähän. Kello on 10 illalla. Nyt on tultu tänne isolle järvelle. Syö ruuat ja sitten lähdetään kokemaan samoja paikkoja niin kuin takaisin. Koko ajan on vähän semmonen, että milloin se alkaa sataa, mutta ei tämmöstä ihan olematonta tihkua välissä tullut. Pysyis vaikka tämmöstä. Onko hauki? Oi vitsi. Näin vielä tossa. Ei on sitten. Ampu suusta tuohon. Osuuko se siihen poskeen se? Tuosta pyyhkäs. En mä tiedä osuuko se, mutta just kerkes väistää nyt. Onneksi pääsi irti. Olikohan se tämä, kun me tuolla istuttiin tuolla syömässä, niin Jumppe kahti, että joku kala täällä hyppäsi. Sitten tullaanpa pyytää, niin se oli varmaan tuo. Kyllä mä luulin, että se oli harjos, iso harjos. Taisi olla hauki. Vieläkö uskalta heittää? Uskalla. Nyt on aika lähteä nukkumaan, kun ei mies pysy enää koskessa pystyssä. Kyllä kai se tältä päivää piisaa. 6 tuntia me tätä tahkottiin, tätä jokia, ja tästä 6 aikaa aloiteltiin ja nyt se on puoleen yön nurkilla kello. Tultiin vielä takaisin tähän joen alakupäähän. Jumppe siitä muutamaan harjukseen sai. Alkaa käymään jo aivot niin hitaalle, että meinaan nukahtaa tuohon joelle tuohon kiveen nokkaan. Niin sama kai se on kävellä telttaan nukkumaan. Mielenkiintoinen mennä leiriin. Leiri, että missä Niko ja Jaakko tämä illan kalastellut. Ne jäi niin sikiästi nukkumaan, kun me lähdettiin, että ei viittitty herättää. Tästä kyllä, tästä poromiehen mönkiä uraa. Lompsitaan tonne kuiville ja ootappa nyt tuolta tunturi yli sitten teltalle. Onko siinä kypsiäkin? Oho, tuolla aivan, täällä on yhtään. Tuolla on aivan keltaisia tuolla. Joo, lähdettiin talsimaan jo poispäin, mutta nyt on tiistai, keskiviikko, 2 yötä vielä ollaan tässä matkalla ja torstaina sitten autolle. Sitten olisi viikko ryynätty täällä. Tämmöisiä pieniä lampia täällä korkeammalla tunturissa on käyty kopaaseen, mutta tyhjiä ovat. Jaakko ja Niko näki, siinä oli kettupoiku, emä ja 7 poikasta tuossa. Niillä on pesää tuossa kivikasassa. Tuo on louhikko, ne paino kaikki. Olipa hieno näköinen. Melko? Pääsin tosi lähelle. Mutta kuule melko kaivettu tämä päällinen tähän. Melko pohjoisessa ne on täälläkin. Oh. Mihin ne meni? On täällä teurastettukin vähän kaiken. Ollut oikeastaan nousuvoittoista nyt tähän asti. Vajaa 10 tultu, jos se tästä lähtisi nyt laskemaan.
Nyt on vähän paha sanoa, mitä näissä on. Jotaisilla tuikki. Tuikkeja tulee. Mihin päin laitetaan nyt? Siinä ei kauaa mennytkö leiri on rannalla pystyssäkö. Aivan peilityyni tämä järvi ja tuolta mäen päältä nähtiin, että tässä pintoo kaloja. Niin. Ai että. Olisiko se pinturikeli? Mikä se oli? Kerkesikö nähdä? Jaakolla on täällä kala kiinni. Sulla haavi. Niin Nikoko kerkesi tästä jo 3 saa. Oli jo menossa teltalle tekee ruokaa, mutta tällä reunustalla tuossa kävi pinnassa ihan hyvän konen kalaa. Tää käydä vielä siihen tarjoamaan tää mun pinturi. Vitsi ohi. Se olisi keskiviikkopäivä. Siihen jää Taimenjärvet nyt taakse. Ja tämä isompi järvi olikin isomman Taimenen järvi. Jumppa ja Jaakko kiersi se eilen ympäri ja me Nikon kanssa kalastettiin pienempää vielä illan päällä. Jaakko saikin siitä sitten sen 4-8 pulskan taimenen. Ne toi sen mulle ja Nikolle iltapalaksi, mutta me oltiin jo nukkumassa, niin se jäi illalla syömättä, niin se on nyt mukana. Paistetaan se jossain vaiheessa. Tässä menee tommonen joki ja tässä vieressä on tämmönen kuiva penkka, tämmönen kivinen penkka, niin ajateltiin, että jos tämä olisi kuivempi reitti kävellä, niin lähdetään nyt ainakin tätä harjannetta kävelee kohti seuraavaa leiripaikkaa ja viimeistä tuttua leiripaikkaa. Ensimmäinen
Ensimmäinen ja viimeinen leiri. Palataan niinku rikospaikalle. Jumpela ja Nikola molemmilla taimenet. Ei hänen malta olla heittämättäkö rinkuloita tulee järveen. Ja mitä tapahtuu? Ja mitä tapahtuu? Hieno taimen. Eka heitto ja taimen. Oliko se taimen? Nämä on mahtavan värisiä taimen. Hieno Nämä on paljon kultaisempia nämä kalat. niin ja tommoset oikein punaiset pilikut. Joo. Tutun näköinen leiripaikka. Ja onneksi tyhjä. Tunti väännetty valakkia. Niin. Ei nyt saadaan mikä tekemään. Joo. Alkaa reissu olla loppumaisillaan. Viikko ryynätty nyt tunturissa ja viimeinen iltanuotio. Sytty viimein. Vihdoin ja viimein. Märkiä puita. Saatiin viimein syttyä ja taimen paistettua siinä. Tähän on hyvä lopettaa. On kyllä ollut hyvä reissu kaikin puolin. Keli ja kala on tullut vähintäänkin riittävästi ja mukava reissu. Saatiin nuokin veet, mitä on kartalta tutkittu, että olisi hieno joskus käydä, niin saatiin oikeastaan kaikki kierrettyä, mitä oli tarkoituskin. Olihan ne siistejä kalavesiä ja hyviä kaloja. Ei muuta kuin palataan asiaan. Tuuli tekee paljon tähän meidän. Palaakohan tuo kamera? Kohta tupsu tulee. Tussa palaa. Jättä kohta. Sulaa koko. Mihin sitä ensi vuonna? Onko liian aikaista?